been driving, we've been searching for a way out of this now. We don't know, we don't care how we got here, but we won't stay still. It's time to go. And I know where I'm running, waiting for a sign to show me. And all these dreams we have are ready for reality. This is the day, this is the time we're breaking out and leaving all behind. Yeah, we're ready. We're on top of the world, yeah, we're feeling so good. Now we're walking the path that they can bring us down. We're on top of the world, yeah, we're feeling so good. Now we're walking the path that they can bring us down. That they can bring us down, yeah. 'Cause we're on top of the world. Miksi meitä muuten kuvataan? Pitikö me oikeasti jotakin järkevää selittää tää? The sun is dawning on a new day. The open road is what we came for. We feel the rush of blood in our veins. We can have it all, we can find more. And I know where I'm running, waiting for a sign to show me. And all these dreams we have are ready for reality. We don't know. Saiko tänne jättää autoa muuten? Ei saa nyt ei jättää. Onks tosis? En minä tiedä. We're on top of the world, yeah, we're feeling so good. Now we're walking the path that they can bring us down. We're on top of the world, yeah, we're feeling so good. Now we're walking the path that they can bring us down. That they can bring us down, yeah. Mitä meidän myyntitykkö? No mitäs? Vähän myin pesuaineita ohi. Muutama. Muutama. Miten Jarkko, miten sulla meni tämä päivä? Tää meni hyvin kivasti, nopeasti. Vähän väsyyttä. Nopeasti. Kuinka paljon oli porukka kiinnostuneita Mersusta? Paljon enemmän mitä ajattelin. Kuinka monesti sait selittää kaikki samat asiat? 6. Tasan 6. Ei se silleen paha. Ei se. Oliko kukaan semmonen spesiaali? Ties enemmän kuin sä sun autosta. Ei. Kaikki. Ei yksikään. Ei kukaan. Onneksi. Hyvin luettu rekisteriota. Kyllä. No, Pilteman hausta. Pilteeman hausta. Pistet, joo. Puhelimesta katsoin. Joo. No niin. Eikä tässä. Huomenna sama uudestaan. Oisko se siinä? Koska näihin kuviin ja tunnelmiin. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Siis missä sinä näet minun portteri?